Voi joku. Tätä päivästä on taas autettu pitkään aikaa, vaan sanoin, että lähdetään vittuun Sydneystä. On tää aika hienoa, pakko sanoa, että on tää vähän hienoa. Please ensure you turn. Tämä tässä on minä. I wonder if you did 500 pictures of each other. That's the mold is only with man. See, someone even more. Yeah. I've a mold. He's like putting it in his mouth. It's like, she's like, did you? Like, Have to wheel. Tweet him like he's good. Tickle. Tackle. Paddy started. They're just not here yet. All right. Oh, no. I'll get one. It's a mirror. I know, I see that. Mirror. I can also see the recording button. Oh, no, well, that's yours! Yeah, shit. No, I thought it was the Veronica's. Yeah. No. She's, she's using, I think, second chance the lens. It looks like it's Eli. Built in. You getting down in a picture too, like you lit the fuse. You think it's fictional, mystical, maybe spiritual. Mulla on nyt yli vähän päälle kuukauden Darwinissa ja mä oon aivan rakastunut tähän paikkaan. Nyt täällä on kuivakausi menolla, joka tarkoittaa sitä, että täällä on 32 astetta lämmintä joka päivä. Aurinko paistaa ja pilveä. Nämä on tämän vuoden matalimmat lämpötilat, koska nyt on periaatteessa talvi täällä. Elämä Darwinissa on todella laidbackia, eli täällä ei hirveän kiireellä mitään tapahdu. Asun tällaisessa isossa talossa, jossa meillä on paljon huoneita vuokralla ja paljon jengiä on ja paljon porukka vaihtuu ja kalja virtaa. Tämä tässä on meidän talo. Blizzard Street. Täällä minä työttömät päiväni vietän. Duunia on tarjolla juuri sen verran, kun haluaa tehdä. Itse olin toissa viikon KFC:n lattialaattoja puhdistelemassa. Niin. Say hi you can. Niin. Tuku! What up? Huomenta. No, I've had the same one. Is yours? Tervetuloa Blizzard Streetille. Tässä on mikä himaa ollut viimeiset puolesta kuukautta. Silleen tuku. Tuko. Tässä oli meikä ekan viikon homma. Polttaa tuommoinen puun kanta, koska täällä oli melkein 2 kuukautta sitten semmonen iso sykloni, joka kaatoi puita ihan hemmetisti. Virrat oli poissa päältä koko paikasta melkein yli viikon ja netti saatiin vasta 2 viikkoa sitten takaisin. Sellaista settiä, että on täällä tää elämä aika hurjaa. Meillä on 2 dokia täällä nykyään. Ennen oli 3. Tää kuva tässä, niin tää on se 3. doki tässä näin. Se jouttiin lopettaa, koska yläkerran pariskunnalla ei ollut varaa laittaa sen nilkkaa kuntoon. Se jalka tuolta se lähti paikoiltaan ja eka ne maksoi 1 000 siitä, että ne laittoi sen paikalle. Ja sitten se lähti uudelleen paikoiltaan jonkin jälkeen, koska se maksanut 5 000 laittaa se paikoille ja joku 10 000 jatkokuluja. Ja tässä on Chris näin justiin.
Joo. Joo, katsotaan. Mä koitan tänään kuvailla vähän enemmän mitä nyt muuten. Tuon Chrisin kanssa me täällä touhuillaan kahdesta ja molemmat ollaan tällä hetkellä täysin rahattomia, mutta näisin tällä viikolla niin hiekkasäkkejä lähdetään täyttää. Aina välillä tulee hiekkasäkkejä, saadaan $2 säkkiä. Nyt joku 500, niin jotakin massia siltä saa ja sitten taas tälle elellään täällä. Tässä on meidän puuli. Meikä pitää tästä huolena aina, meikä pesee tätä. Pesee tätä ja tuossa on tuota meidän varasto. Tuolla varastossa asuu yksi semmonen puutarhuriukko, joka siellä vaan makaa siellä lattialla. Tekee joku 10 tuntia viikossa töitä. Tienaa tarpeeksi elämiseen ja se saa ilmaiseksi tuolla nukkua, kun tekee meidän puutarhatyöt. Se tyyppi tykkää kuunnella Bob Marleya ja poltella pilveä ja sen. Hail Paul. Juko Rikkosen tassut toisessa päivänä, kun oli ilotulitteita. Täällä oli Norten territoripäivä ja se oli Raukka kotona täällä ollut koko päivä ja kaivannut kuoppia. Niin silloin ihan verta oli täällä koko paikka. Ritz blown in. Oh no! Hei, minun nimeni on Richard, Pakistani, Taiwani ja USA. Filiani, Kytia, Jankusvati, Darwinasi. Very good, very good. Yeah, yeah. Given. Nimini on Chris. Pakistan, Istani, Ja, Ireland. Yeah. Hrenyi, Kutita, Jakubasti, Darwinisa. Oh, yeah. Beautiful. Nimini on Pakistan, Isti, Ja. What the fuck? Juliani, Kutia, man, how the fuck is you're saying... I was actually pretty It's close, not too bad, actually, yeah. So yeah. It's Finnish, yeah. So you knew what it means. And then my ass is itching all the time in Darwin. Really? Tuko, do you want to try as well? Do you want to try? Here. Whoa. Oh my god. Look at that. All patched up. All patched up. Oh. Ah. Well, there's no camera pressure. This thing is just good on my phone. You filming? No, I'm just taking pictures. What else? Just chilling up. Sure. Winner. Look at that, Nina. It's you there. It's you there. Look, it's you. Yeah. It's you there.